Moikka ja tervetuloa mukaan mun viikon loppuun. Me tultiin eilen illalla 10 aikaa, vähän 10 jälkeen Nellankaa, 5 päivän reissulta. Käytiin Helsingissä huuhkajempelissä ja sitten me oltiin Espoossa mun siskon luona yksi yö. Ja sitten oltiin Eerikkilässä, Nella oli siellä futisleirillä. Ja nyt ollaan tässä. Ja ollaan lähdössä toimittamaan kakkutukun karkkeja niitä tilanneille. Ensimmäiset karkit käyty viemässä ja nyt mä lähden viemään ystävälle. Hän pyysi tuomaan tyttärelleensä tämmösen sadetakin, niin mä käyn viemässä sen. Mä unohdin, että se ei ollutkaan mulla kyyissä mukana, niin mä kävin äkkiä kotoa sen hakemaan sen. Mä käyn nyt viemässä tuon. Ja samalla jätin Rassen tuohon naapuriin. Rasse ei oikein niinku kiinnostanut olla mukana, niin mä ajattelin, että naapurissa oli leikkiseuraa, niin mä kävin viemässä sinne. Tytöt on näköjään lähdössä johonkin. Mihin sä meet? Okei. Okay. Meni ulko-ovilukko. Hyvä. Jes, moka. Tilanne päivitystä. Ollaan menty ajassa varmaan 1,5 tuntia eteenpäin, ellei enemmänkin. Ja mä kävin tuossa ystävälle viemässä sen sadetakin. Ja sit siinä hetki juteltiin. Mä sain kiitokseksi näitä klökikuulia häneltä. Nyt mä ajan Poveriin. Siellä on mulle drone! Siis mä en kestä. DJI:ltä on tullut uusi semmonen ihan pikku drone. Painaa mun mielestä alle 250 grammaa. Ja se oli niin hauskan näköinen vempain ja tosi edullinen verrattuna muihin droneihin, niin mä ostin sen. Mä saan tätä. Jännän makuisia. Maistuu glöki. Mut semmonen, miks tässä maistuu niinku piparkakku? En välttämättä ostais itse itselleni näitä, jos mä ostaisin kuulia, niin olisi vihreitä kuulia, mutta ei nää missään nimessä pahoja oo. Yes, se on siinä! Mun pitkäaikainen haave kävi toteen, kiitos DJI Neo, joka oli, no, vois sanoa, että suht edullinen drone verrattuna semmosiin oikein niinku NS-kunnon droneihin. Tässähän tää, mä tiedän jo etukäteen, että tässä tää videokuvan laatu ei oo mikään maailman paras, mutta se kelpaa mulle. Unboxataan tämän hetken päästä, mutta nyt Rasse tulee kaverin kanssa tuolta naapurista meille välipalalle. Niin no sieltähän ne tulikin. Niin jatketaan kohta. No niin, hyvä. Mä en oo avannut sitä vielä, kun mä justiin vasta hain sen. Rasse! No! Sopiiko tossa sitten, kun oli kun se ampui siinä? Sopiiko? Se vielä! Rassen kanssa tehdään DJI Neo Unboxing. Mä tässä Rassen kaveri lähti ja sitten tein semmosen pikajärjestelyn, kun mun romut levisi tänne ympäriinsä, kun tultiin kotiin, mutta nyt let's open. Drone. Täällä on jotain. Ai se oli heti tässä tämä kone. Katoinko pikkuinen? Siis tämähän on valtavan pikkuinen kone. Kyllä mä tiesin, että on pieni, mutta en mä arvannut, että se on näin pieni. Mutta on siellä, ei ole ratturia. Kattokaa. Aika kiva. Charge to activate the battery. No niin, eli tää pitää ensin ladata. Katsotaan laturi tuolta. Mikäs tässä? Vähän aikaa, ei siinä kauan. Tässä on tää. Mä otin siis, tän voi ostaa silleen, että sä ostat pelkän tän dronen. Se oli mun mielestä, olisiko ollut 200 € suurin piirtein. Mutta sitten mä halusin siihen myös tän ohjaimen. Niin ohjaimen kanssa tää oli 359 ja sitten tähän pakettiin kuuluu tämmöis. Joo, tässä on tämmöiset varapropellit, jos menee rikki. Plus sitten tähän pakettiin kuuluu, mikä ei kuulu sitten, jos sä ostat vaan sen pelkän dronen, niin tuli tämmönen aku. Tässä tuli niinkö. Se on vaan semmoinen kosteutta estävä pussukka. Niin,
Tähän pakettiin kuuluu käsittääkseni, täällä on akku, joo, niin 3 akkua ja sitten tämmönen lataustelakka. Ja mun mielestä sen, jos sä ostat vaan sen pelkän droneen, niin siihen ei tuu muuta kuin 1 akku, jos mä oikein ymmärsin. Eikä siihen ilmeisesti tuu tätä näin. Se on tämmönen. Tämmönen ohjain. Oikein hyvää huomenta lauantai-aamussa. Eilen unboxattiin drone ja me testattiinkin sitä, mutta tässä oli niin paljon ihmisiä ympärillä, että mä en teille nyt näytä niitä, mutta mä tänään testaan sitä. Mä oon lähdössä Nellan säpäturnaukseen, käyn viemässä Rasmuksen mun iskälle, koska päivä on pitkä siellä. Ja niin. Joo, mennään, vähän kiire. Me ollaan saavuttu kotiin ja mä kävin hakemaan Rasmuksen iskän luota, se oli siellä hoidossa. Ja nyt alan tekemään päivällistä perheelle. Kivikylän pyöryköitä. Vilhelmiä. Sitten ranskalaisia. Ja ristikkoperunoita. Näistä semmonen sörsseli tuohon ja siinä on lauantain herkkuruoka. Tuo lauantai-päivä meni ihan yhdessä silmänräpäyksessä ja sitten oltiinkin jo sunnuntaissa. Mä en sitä dronea kerennyt kokeilla ja en kerennyt tänäänkään kokeilla sitä dronea, koska aamulla kun mä heräsin, niin mulla oli pitkästä aikaa semmoinen olo, että nyt tehdään deep cleaning tänne kotia. Meillä on siivottu, mutta meillä ei ole, tiedättekö, oikein kunnolla pesty ja puunattu, niin nyt lähtee. Mä päätin, vaikka tää ei ole ehkä niinku maailman järkevin tapa siivota, mutta tää on semmonen tapa, minkä mä tiedän, että tää toimii mulla, koska tällä tavalla mä jotenkin motivoi, aina kun mä saan yhden tilan tehtyä täysin valmiiksi, niin sit on semmonen, että no ei vitsi, mä haluan tehdä tämän seuraavaankin paikkaan, niin mä aloitin meidän makuuhuoneesta ja mä imuroin. Otin pölyt, pyyhein siis pölyt, ja pesin lattiat ja listanpäälliset ja seinät ja joka puolelta. Ja tässä näette, kun Rasmuksella kaatui tässä eräs päivä kaakaota sängyn reunaan, ja nyt mä sain aikaiseksi pestä sen pois. Kiitos tekstiilipesurin, tää homma hoitui tosi hyvin. Ja joo, ai että, siis mä oon odottanut tässä niinku pitkään jo, että milloin mulle tulee tämmönen olo, että nyt muuten siivotaan, ja nyt se tuli. Harmi, kun noin meidän makkarin kaapit on niin korkeat, että mä en yletä tonne ylös, ja sit tässä oli semmonen homma, että toi sininen, tai mikä toi nyt on, tommonen mintuvärinen jakkara, minkä värinen nyt onkaan, niin tässä ei oikein liimaukset pitänyt, niin aina kun mä nousin tuon jakkaran päälle, niin sai pelätä henkensä eestä, että tipunko mä sieltä alas, mutta en onneksi tippunut. Hengissä ollaan. Makuuhuone valmis ja ovi suljettu ja kielsin ketään menemästä tonne makkariin, ettei kulkeudu sukkien pohjissa roskia ja koiran karvoja sinne. Hetken tuumaustauko tuossa ja mä mietin, että mikähän tässä nyt olisi järkevintä. Petri oli just Rassen kanssa siellä Prismassa ja
Ja mä ajattelin, että no nyt kun tässä on niinku vielä hetki rauhallista, niin mä aloitan tästä olohuoneesta. Ja mun olisi tehnyt mieli heittää noi sohvan päälliset pesukoneeseen, mutta sitten mä ajattelin, että olkoot se sitten jonkun toisen päivän omaa hommansa. Se on kuitenkin aina semmoinen prosessi kanssa, että minä en nyt lähtenyt sille linjalle. Sen sijaan sohvan siirto ja ai mitä aarteita sieltä löytykään. Ihanaa, ei ole hetkeen tätäkään tehty, mutta nyt on. Niin noista sohvan päällisistä pitää vielä sanoa, kun siis joo, meillä on se toi tekstiilipesuri, mutta mä oon vaan huomannut, että jotenkin siis se tekstiilipesuri toimii todella hyvin matot, auton penkit, sohvan runko, patjat, mutta meillä on siis tämä meidän sohva on Ikean kiiviikin, mutta tuntuu, että nämä päälliset on vähän semmoiset, että nämä niin kuin hylkii tavallaan vähän vettä, että kun sä tuolla tekstiilipesurilla peset, no käsinojissa joo, ne ihan ok, mutta just noi istuintyynyjen päälliset, niin mä en tiedä, kyllä ne lähtee puhtaaksi tällä pesurilla, mutta mun mielestä jotenkin musta tuntuu, että mä oon tyytyväisempi, kun mä käytän ne pesukoneessa. Mutta just esimerkiksi tähän mattoon, niin tekstiilipesuri perfect. Mä oon jo pitkään kattonut tätä meidän palmuvehkaa, että voi reppana. Ja mä tiedän, ei tarvi sanoa, mä tiedän, että nyt ei ole viherkasvien multien vaihtoaika. Mutta tiedättekö te mitä, oli ihan pakko. Mä vähän karsein tuolta kuolleita oksia ja sit vaihoin uudet mullat. Mä en tiedä. Milloin mä olisin tälle viimeksi vaihtanut multia. Ja tiedän, että nyt ei ole multien vaihtoaika, mutta ihan sama, minä vaihoin ne. Ja reppana palmuvehka, parempia vointeja sulle. Tämä sopii meille todella hyvin. Nimittäin palmuvehka on siis semmoinen, että sä et saa tapettua sitä, vaikka haluaisikin. Pärjää todella niukalla kastelulla. Ja joo, muutaman oksan nappasin siitä maasta, mitkä mä leikkasin, kun siitä rönsyili niin pari oksaa, että mä leikkasin ne veksi, niin pistin ne tommoseen pikkuvaasiin ja ajattelin, että noin niin kuin koristeeksi. Olohuone valmis ja sitten seuraavaksi mä siirryin ruokailutilaan ja keittiön kimppuun. Ja pakko muuten sanoa, muistatteko, milloin me ostettiin Jyskistä nämä tuolit tähän ruokapöydän ympärille, ja mä kuulin joiltakin teistä, että nämä ei ole mitkään niinku laatutuolit, että ei ole teillä kestänyt, ja nämä oli niin halavat silloin, oliko nämä nyt 25 euroa kappale vai minkähän verran nämä maksanut anyways, niin vielä ihan toi pinta, tekonahka, ehjä, ei klenkkaa, aivan vielä niinku, ei mitään vikaa. Toivotaan, että nämä nyt kestää edes jonkun vuoden.
Mä kastelin nämä keittiön matot niin märäksi tuolla tekstiilipesurilla, että mä päätin nostaa ne tuohon terassin kaiteelle kuivumaan, mutta sitten taas olohuoneen matto, niin joo, paikka paikoin mä pesin tosi paljon, niin kun käytiin sitä pesuvettä, mutta musta tuntuu, että toi olohuoneen maton materiaali esimerkiksi on semmoinen, että se kuivuu tosi nopeata, siis meidän olkkarin matto oli hetken päästä ihan kuiva. Plus sitten musta tuntuu, että mä halusin tämän keittiön lattian pestää kokonaan kunnolla. Meiltä loppuu yleispuhdistusaine ja toki olisin voinut laittaa vaikka vaan tilkan fairia ja pestä sillä nää, mutta mä kaipasin jotain tuoksua ja sitten mä muistin, että ei hitsi, että meillä on noita tuoksuöljyjä, niin laitoin vaan vettä vatiin, sitten lorautin summamutikassa etiikkaa jonkun verran ja olisinko 5 tippaa laittanut tuota tuoksuöljyä, tuo ilta on niin hyvän tuoksunen ja sitten otin nuo yläkaapit ja kaappien ovet tuolla. Meidän uuni kaipaisi pesua, mutta en voinut sitä nyt tehdä, kun Petri alkoi tekemään makaronilaatikkoa, mutta pitäisi tehdä se. Meillä on kyllä se pyrolyysitoiminto siinä, mutta joo, lasit ja kaikki pitäisi kuitenkin pestä. Rasse innostui pelaamaan näillä ikivanhoilla peleillä, jotka mä löysin tuolta meidän vaatekaapin päältä. Mä en muistanut ees, että nämä on siellä. Oi, että kuinkahan vanhoja nämä oikein ees on. En tiedä. Näin ja oho, se jäi sinne päälle. Mihin menee? Mihin jää? Mihin menee? Mihin menee? Se meni sinne, mutta kato, sä sait 60 pistettä tosta, kun se pyöräytti sitä. Meidän syyslomareissulla käytiin Nellan kanssa Ikeassa ja nyt näytän nämä mun pienet ostokset sieltä. Kynttilöitä tietenkin aina ja sitten tommoset lamput oli tarjouksessa ja sitten näitä Ziploc tommosia säilytyspussukoita keittiöön. Ja vihdoin ja viimein uudet patakinttaat. Meillä on erittäin kulahtaneessa kunnossa nuo meidän patahanskat. Ja sitten näiden lisäksi, noi pikkuitut, mitkä näytin tuossa viimeisenä, niin ostin myös semmoisen skoodi, semmoinen seinä, tai semmoinen seinätaulu, mihin saa koukkuja laitettua, niin mun toimiston seinälle. Mä en tiedä, muistaako joku, mutta olikohan se Kiia vai Nella-huoneen seinässä, oli joskus semmoinen. Niin ostin nyt tuonne mun työhuoneeseen, että saan laittaa just laskuja siihen ja sitten jotain tärkeitä papereita, kun mä oon pikkasen toi niinku organisointihomma vähän hakuusessa tuossa toimistossa ja sitten se on niin pikkunen se mun toimisto, niin se pöytä on aina ihan sotkunen, niin mä ajattelin, että jos tää vähän auttaisi nyt sitten siinä. Ja sitten äiti ja iskä kävi mökillä ja ne toi peräkärryllä sitten meille talaveksi polttopuita. Jees, kiitos. Meillä oli puut ihan loppu. Ja mä sitten kasasin, Petri kantoi niitä sisälle ja minä kasasin niitä sitten tuohon puutelineeseen, mikä on raksa-aikana. Tai silloin kun tämä meidän talo on valmistunut, niin meillä oli tämmöistä jämää puuta jäljellä, niin Petri sitten omin pikkukätösi nykersi tämmöiseen puuteline, joka mä niinku ajattelin silloin, että no, tää on väliaikainen tämmönen tosi hyvä, niin mä tykkään tästä edelleen ja tää on niinku tosi hyvä. Tähän mahtuu paljon puita ja aina on kuivaa puuta sitten tuossa vieressä.
mä huomasin tässä vaiheessa siivousurakkaa, että mulla alkoi vähän vauhti hiipumaan ja mä aloin kyseenalaistamaan sitä, että tarviiko mun edes tota kodinhoitohuonetta siivota. Siis mä oon aamusta asti puunannut ja nyt päivä alkaa olemaan illassa, mutta kyllä mä päätin, että pakkohan mun on toi ottaa, en mä voi antaa sen olla. Noiden puitten mukana tuli pari salamatkustajaa. Mä oon yhden ampiaisen olohuoneen matolta kiikutin pihalle ja sitten yksi näköjään meni tuonne kattoon. Ja mä aikani ootin, että se tulee sieltä alas. Ja no, onneksi se tuli sieltä alas, niin sain senkin nakata sitten pihalle. Mä ajattelin, että ennen kuin mä menen tuonne kodinhoitohuoneeseen, niin mä nostan kaikki matot ja peitot sun muut sisälle, kun siellä pikkusen tihkutti, ettei nää ole sitten ihan märkiä. Niin tämä vielä ja sitten itseä niskasta kiinni ja vielä kodinhoitohuoneen kimppu. Aamusta iltaan siivoamista ja kyllä se kuulkaa nyt palkittiin, ai että voin kertoa, että kuljin illan vain tuoksutellen tätä ihanaa puhdasta tuoksua ja sitten mä vaan niinku tuijotin, että ihanaa miltä täällä näyttää ja siis kyllähän meillä niinku järjestellään ja että laitetaan paikat kuntoon, mutta tiedättekö, että se tunne, kun sä tiedät, että on oikeasti puhdasta ja nyt on. Muutama homma jäi tuleville päiville, mutta nyt on niinku suurin työ tehty. Ihana. Hei, kiitos todella paljon, kun katsoit tämän vlogin. Nähdään huomenna. Toivottavasti saan drone-matskua myös huomiselle. Katsotaan. Nähdään, moikka!